120. Oikein täys 100. Syvältä lyhyt oikein täys. Miinus jatkuu. Vasen helppo yli aukee. 7. Vasen eri 4. Lyhyt oikein helppo. 2. Vasen K. 100. Vasen täys 7. Hyppy jatkuu. Vasen täys 100. Syvältä oikein täys. Miinus 7. Lyhyt vasen täys, miinus jatkuu, oikein täys, yli, 120 vasemmalle. Syvältä lyhyt oikein eri, miinus, jatkuu vasen täys, 7. Oikein täys, miinus, 3 vasen helppo, 7. Oikein täys, 4 syvältä lyhyt vasen K, jatkuu pitkä vasen helppo, 180. Yli 2 syvältä lyhyt oikein helppo 150. Pirun pitkä oikein täys miinus kirraa lopussa oikein eri miinus 7. Syvältä lyhyt vasen K 150. Yli 180. Pikkunyppy heti vasen eri. Eli pikkunyppy heti vasen eri. 120. Syvältä pitkä oikee eri miinus kirraa vähän. 180. Syvältä lyhyt vasen eri miinus 7. Syvältä vasen eri miinus 3. Lyhyt oikee eri miinus 120. Oikein täys miinus yli 5. Pikkunyppy jatkuu vasen K. 120. Oikee eri miinus 4. Syvältä vasen eri miinus 5. Pitkä oikee helppo kirraa 5. Vasen täys 100 maali. Jatkuu oikee täys miinus 4 vasen K. Eli maali jatkuu oikein täys, miinus 4 vasen K. 27, 37.